Hieman erilaista videota tällä kertaa. Päätin huvin vuoksi tehdä vanhasta Kit in my pocket setistä videon. Eli mennään suoraan siihen settiin ilman pidemmittä puhetta. Se ilmestyy tuohon maagisesti. Ja katsotaan näitä lähempää. Eli aloitetaan vaikka tästä. Eli siinä setissä tuli mukana tämmönen aita. Tämmönen aita. Tämmönen portti ennemminkin. Tosin tätä ei saa auki tästä. Ja toi noin, sit tietenkin tää niiden kortti. Ja tää on vuodelta 94 tää lelu. Eli yli 20 vuotta vanha. Ja tossa on noitten vanhempien nimet, Tara ja Tom. Ja sit tohon sai kirjoittaa, miksi sä nimesit ne lapset. Mä annoin niitten nimeksi Taika ja Tails. Ja tässä on tää niiden sukupuu. Ja tässä oli taas, tässä oli nämä nimet valmiiksi ja näissä oli tyhjät tilat. Ja tuossa kerrotaan niistä perheestä. Ja sitten täällä toisella puolella on näitä muita settejä. Mulla pitäisi olla tää jossakin. Mun muistaakseni mä en ole koskaan myynyt sitä mihinkään, mutta mä en löydä sitä mistään. Sitten tässä on tää kissasetti. Mun yhdellä kaverilla oli tää silloin, kun mä otin lapsia. Mulla on tästä muutama koira. Itse asiassa mulla pitäisi olla ne se niitten portti kans mikä niille kuuluu, tai siis ovi. Ja sit yhdellä mun toisella kaverilla oli tämä. Ja mulla on tästä nyt yksi tai kaksi kissaa, kun mä oon kirpputorilta ostanut. Mut joo. Ja sit ne itse kissat, niin tässä on tää emo. Mikä on tämmönen? Se pesee itseään. Tässä on tää isäkissa ja se toinen rapsuttaa itseään. Siellä menee Danten karva. Sitten tässä on tää poikapentu. Ja tässä on tää tyttö. Ja toi noin. Ja tässä lukee, että Tara ja Tom rakastavat puuhailua pentujen kanssa talon puutarhassa. Poikapentu leikkii villakerran kanssa samalla kun hänen siskonsa jahtaa perhosia. Ja sitten noin. Ja sitten silloin kun mä annoin ton nimeksi Muro, koska mä söin silloin murokeksejä, kun mä jätin näille nimiä. Ja tän nimi oli Sonic. Ja se oli paras kaveri tän kanssa. Ja sama Taika ja Muro oli parhaat kaverit. Sitten mun kaveri, kenellä oli tämä, niin mä en muista miksi sä nimesi nämä. Mutta tämä yritti aina napata Tailsin, koska se vihas kissoja. Tää koko perhe muistaakseni vihas kissoja, niin se poikapentu yrittää aina napata Tailsin. Ja Sonic sai aina pelastaa sitä. Ja sit taas nää oli silleen niinku toinen kans näitten kavereita. Ja nämä oli keskenään kaverit, nämä perheet. Eli tosiaan Krista muisteli lapsuuttaan mikä lienekään.